Hyvää iltaa urheilusta. Joensuun Kauhajien Juuso Karttunen ja Anni Mykkänen valittiin mukaan freestyle-melonnan MM-kisoihin. Karttunen kilpailee miesten ja Mykkänen naisten sarjassa. Karttunen pääsi mukaan MM-kisoihin villillä kortilla viime vuoden menestyksen ansiosta. Freestyle-melonnan maailmanmestaruuskilpailut järjestetään kesäkuussa Saksassa. Ennen MM-kilpailuja Suomen koskimelonnan huiput kohtaavat toukokuun lopussa freestylin ja Poatercrossin SM-kisoissa. Pesäpallon pääsarjat käynnistyvät ensi tiistaina. Kiteenpallo avaa superpesiskauden kotiyleisön edessä Nurmoa vastaan. Samana iltana käynnistyy naisten superpesis Viinijärvellä. Joensuun mailan miehet matkustavat puolestaan tiistaina sarja-avaukseen Ilmajoelle. Niin, Joensuun mailan pelinjohtaja Ari Väistö, mitä odotat joukkueelta alkavalla kaudella? No kyllä, semmoinen iloinen reipas ilme täytyy löytyä siihen ja voiton tahto. Suorittaminen loppuun saakka, niin ne pitää riittää otteluunsa sitten. Ja jos nämä toteutuu, niin kyllä me pystytään esittämään iloista peliä, joka vie sitten pitkälle loppuvaiheessa. No, sulla on itselläsi pitkä tausta pesäpallon parissa, jomassakin pelaajana, pelinjohtajana ykköspesiksessä ja taustajoukoissa ja kolme viimeistä kautta Viinijärven urheilijoiden pelinjohtajana naisten superpesiksessä, mutta nyt on ensimmäinen kausi miesten superpesiksessä pelinjohtajana, niin onko ollut iso hyppäys? No ei, tämä kyllä hyvin sujuvasti on mennyt, että tuossa on tuttuja miehiä kuitenkin kaikki, kenen kanssa siellä töitä tehdään ja laji on sama ja motivoituneita ihmisiä, niin siinä on hyvin helppo mennä kyllä. Että siellä on tiettyjä asioita, jotka on erilaisia, mitä naisissa, että tämä on fyysisempi sillä, että käytetään tätä pomppua ja lyönnit on toisenlaisia ja pallo liikkuu nopeammin, että on se huomattavasti nopeampi sitten. No, millaista peliä aiot peluuttaa? Onko luvassa räväköitä ratkaisuja? No kyllä niihin pyritään, mutta eihän siinä nyt hölmöilemään pian lähteä tietysti, että jääräpäisesti hakataan vaan riskin rajoilla mennään, mutta ei lähdetä kyllä peruuttelemaan, että kun paikka on, niin kyllä niihin pitää pystyä iskeä sitten. Niin, Joensuun mailan kapteeni Joni nousi jäänyt. Viime kesä meni Jomala aika pahasti pieleen ja sarjapaikka säilyi karsintojen kautta, mutta näyttääkö kaikki nyt paremmalta? No kyllä tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä. Että tavoite on siinä, että nostetaan päät niin sanotusti takaisin pinnalle, että tässä on pari kesää vähän rämmitty, niin nyt otetaan askeleita takaisin eteenpäin. Peräänkuulutit maaliskuussa ennen Halli SM-turnausta, että kaarelle pitää saada rähinää ja muutenkin ilmettä paremmaksi, niin onko se tässä kahden kuukauden aikana parantunut? Kyllä siitä on viitteitä paremmasta ollut noissa reenipeleissä, että parempaan päin mennään sen suhteen. No, sulla itselläsi alkaa jo viides kausi Joensuun mailassa, mutta muutoksiakin on tullut, siirryt ulkokentällä Polttolinnasta koppariksi. Mistä tämmöinen idea lähti? No, lähti siitä, että Ikosa Hannu lähti pattijoille, niin sinne oli kaveri löydyttävä ja otettiin haaste vastaan ja kova on urakka edessä, mutta kyllä sitä ollaan valmiina täyttämään. Kerrotaan vielä, että Korisliigaan noussut Loimaan Korikonkarit on hankkinut pelintekijäksi entisen Joensuun Katajan pelaajan Jep Aivin. Aivi pelasi 2 kautta sitten Katajassa ja menneellä kaudella hän loisti SM-pronssia napanneen KTP:n johtohahmona. Lisää urheilua karjalaisen verkkosivuille ja aamunlehdessä. Nyt hauskaa viikonloppua.